Anniina. Moro Anni. Moi. Lähdetäänkö mäkeen? Joo. Mennään. Ootsä Anni paljon laskenut tänä talvena? Joo, kyllä mä oon aika paljon ehtinyt laskea. Nättiä. Milloin sä Anniina aloitit laskea? No, mulla mä en oo niin paljon, että tänä vuonna kerran laskee. Okei. Laitetaanko hei portti? Joo. Noniin, let's hit it. Mä oon nähnyt, että teillä on Instagramissa hyviä pätkiä, niin voitais kuvaa sinne jotain. Joo. Haluatteko sitä? Todellakin. Joo, nää oli aika hyvä. Haluatteko nähdä ne klipit, mitä kuvattiin? Joo. Tässä on Onni. Sehän oli hyvä. Joo. Eikö ollutkin? Niinpä. Tässä on sinä. Olipa hyvä päivä. Kiitos teille. Ei mitään. Palataan taas. Joo. No niin, nyt olisi sitten teidän vuoro. Pääsette seuraavaksi siellä koulussa testaamaan lumilautailua. Lumilautaliiton nettisivuilta löytyy lisää tietoa, miten lumilautailu voi aloittaa. Nähdään mäessä.